multa miettimään. Viime vuonna päätin itseäni sivistää. Nousin lentoon infomulta siirin. No, helmikuussa täydyin kurssikirjat hävittää. En jaksanutkaan perehtyä mikä on kun ei taidot riitä. Mikä on kun ei onnistu. Onko niin ettei niitä voi sieltä. Niin koskaan ei kylvetty. Mietin enimmäkseen kotona asioita, kissukseen mä mietin. Ja hommana alkoi neljäläistä sitten kiinnostaa. Turhaan huitin mä jälleen. Olen pieni. Jos kehittymään ihmistä ei suunnitella ja edistys on sanahelinää, niin silloin liityt meinaavat kaiken renommin. Et miettimään näitä enää. Mikä on kun ei taidot riitä. Mikä on kun ei onnistu. Onko niin ettei niitä ole sieltä. Niin koskaan ei kylvetty. Mikä on kun ei taidot riitä. Mikä on kun ei onnistu. Onko niin ettei niitä voi sieltä. Koskaan ei kylvetty. Viimeinen kappale, mutta tämä homma jatkuu sinä viikonloppuessa! Ei se vielä rekkuksi tee, jos vähän rekkuilla. Ja muuta väittäisin sanoa, että vaan! Se on kovallakin miehellä, se totuuden on viikonloppu lähellä. Kyllä se on paineen kanssa taistella, kun sä taistelet jotakin säästellään. Viikonloppu edessä viikonloppu mennään pari päivää viikkeellä, milloin huilattiin vasta kikeellä. Niin taksillekin maksaa tosi rutos. Rahat meni, mutta kyllä reissu kannattiin. Viikonloppu kesähaavissa. Viikonloppu mennään taas. Viikonloppu viikonloppu mennään Kotiin pihalla töllään herrana ja huomenetta sillekin kaikajalli. Se sanoi Loppuun oli noussut ja uusille sitten tukastaa. Rekkuuksi jos vähän rekkuillaan. Ja unta väittää sille sanon, teille vaan!
se vielä rekkuksite, jos vähän rettuillaan. No mutta väittää sinne sanon, tervetuloa rekkuillaan. Ei se vielä rekkuksite, jos vähän rettuillaan. Älä muuta väittää siellä sanon, tervetuloa rekkuillaan. Jatketaan näitä hommia. Nähdään tosi pian toivottavasti. Hei, hei, hei! Mitä tietysti sit kävimme juuri takahuoneessa. Kiitoksia Ankoresta! Kahden kappaleen ekstensio tähän. Ilta jatkuu silti pidempään, se on selvä. Varmaan ehkä arvaatte ainakin sen toisen kappaleen, mikä on välttämättä Lahdessa soitettava. Se on ilman muuta selvää, mutta myös tämä ansaitsee tulla kuulluksi. Annapa mennä Erkka. Noin. Näin lähtee biitti kulkemaan. Tämä on sanotaanko sen Napanderin perusrytmi. Violekivi, joka on aikanaan rakennettu. Suora biitti, suora kitarakomppi. Synkopoidu, tai mitä se nyt sanoisi, bassakomppi, jota Erkka taitaa. Näin se menee silloin kun yläpuolella kaari. Maailma sinisin taivas, maailma kuulemmat ja katseesi näet, maailman kosmuksen, se sua hyväilee. Valottuvat ja kaupunkikäppät, niistä lauluu yhteen. Musta lähtee metsätien, äänet hakkuun lähenee. Siitä teemme tulossa, Pellitino poikinen. Suoraan ryhti Suomen metsän, selkäranka talouden. Maailma sinisin taivas, maailma kuulemmat ja katseesi käännät. Maan kosmuksen, se sua hyväilee. Talottuvat ja kaupunkikämpät, niistä lauluu yhteen. Take it away, Mr. Moonman.
muista lauluni. Viimeinen kappale, välttämättömyys ja miellyttävä sellainen. Tämän soitimme muun muassa silloin täällä, kun oli eräänkin patsaskilpailun karsinat meneillään. Ja se teos, jota Napander kävi fanittamassa, hävisi valitettavasti siinä kilpailussa, mutta ei se mitään. Silti on vain yksi kuningas, Jari Litmanen! Pässiä narussa, kuunnelkaa, kuinka hänelle hurrataan. Kuunnelkaa, kuinka hänelle lauletaan. Litti Litmanen, pukkasi palollisen. Vastustajan pelko oli litti iloinen. Litti Litmanen. Kahville puolustuksen, soimaamme laulu jälleen, oli litti onnellinen. Juhlitaan, no nyt on juomat paikallaan. Nyt laulu raikaamaan, lauremaan, tää on mahtavaa. Lauletaan, joka hiikka bailaamaan. Litti Litmanen, pukkasi palluksen, vastustajan pelko oli litti iloinen. Litti Litmanen, ei kahville puolustuksen, soimaan laulu jälleen, oli litti onnellinen. Avausmaali Suomelle, tekijänä numero 10, Jari Litmanen! Litmanen, pukkasi pallonsen, vastustajan pelko oli litti iloinen. Litti Litmanen, ei kahville puolustuksen, soimaamme laulu jälleen, oli litti onnellinen. Ja la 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 Se on siinä, kiitoksia Lahti! Nähdään vielä!